3 tuntia. Sen verran aikaa saada toinen puolesta. Anna mennä. Siis meis mä ajan. Meniköhän me väärää paikkaa? Mitä täällä tehdään? Kellohan ja vaikka mitä ja täällä on jengiä kuin pipo. Kai täällä on joku ladojen pemareitten kokoontumisaja. No, mitäköhän ne tuolla mun autolla tekee? Mitä on pemari? Mennät sä ihan vakavasti, että huomannakin mukaan tehdään tälle reaktolle. Kai se on pakko. Mulla on pyykki päällä. Vaatteet on aika pahalla. No ei sit pysty. 2 viikkoa nyt jossun, että p***ojen päässä. On mä fiil. Tee jotain tarpeellista. No mä sain jonkun ihmeellisen puhelisoito, että pitäisi tulla Helsinkiin. Niko? Sitten kävin vähän haahuille siellä. Musta tuntuu, että ne sanoo vähän väärin. Meniköhän mä väärää paikkaa? Sä oot Niko. Joo. Koe tarkkaan. Kiitos. Kukas toi on? Kyllä mä voin näistä tempereja jotain heittää, mutta ei mulla pahemmin mitään hajua, mitä me tehdään. Turataan. Laitetaan autoon niin kuin pojat. Musiikkivideon kuvauksia pitäisi lähteä, ja se kelloa. 3 tuntia. Sen verran aikaa saada toi nippu tosta. Auto on viime yönä maalattu ja oli tämmönen hyvä. Joo, se oli violetti. Mut sit tuli käsky ylemmältä taholta, että se olisi vähän parempi mustana. Kuulemma niitä oikeasti muita värejä joukko mustaa. Helppo pitää puhtaana. Varsinkin sit kun ajetaan jossain vähän pihalle. Ei tarvi pestä autoa, kun enää mikään esimerkiksi tässä. Niin kuin Amerikan Car Show'hun tää hommahan meni sillä aikataululla, että se oli 24 tuntia. Niin... Nyt kun on maali kyseessä, mikä kuivuu vähän kauemmin, niin otettiin se 28 tuntia puhelinsoitosta, että auto oli värissä. Että kiitokset siitä Pekalle, että saatiin siitä hyvän värinen auto. Oikeastaan ei toi mikään hullumpi ole. Olisi melkein ehkä pitänyt aikaisemmin maalla tässä musta. Se on kyllä vaikuttaa ihan kivalta jättää kysyä, että haluatteko tulla ajaa vähän luisuus ehkä videolla. Sä otat tätä lajia esille ja hyvää autoa kanssa.
sijaitin. Kai täällä jotain tapahtuu, kun hitsesti jengiä täällä on. Sunkin auto on täällä. Joo, niin. Kuka sä tutsi tänne? En minä. Tuli sullekin se auto puhelin soita? Joo, on. No, kai se meille selviää. Mitäköhän tuolla oikein tapahtuu? Ei vitsi mitään. No niin Niko, mitä äijä? Ei mitään. Joo hyvä, jätkällä olisi hommia. Älä ihmettele. Joo, tuossa auto. Do your thing. Anna mennä. Siis meneekö mä ajaa? Sä menet ajaa. Missä mä ajan? Täällä jossain. Tässä näin. Vaihdat noit mimmeet ja niiden päätä, ne seinun ja kauniin kuin on. Okei. Muuten saat ihan vapaat kädet. Okei, jes. No niin, hoidan homma.